Markkinajohtajan kokemuksella ja tietotaidolla Suomeen on rakennettu jo lähes 1000 talliosaketta tyytyväisten asiakkaiden käyttöön. Korkealaatuiset, muunneltavat ja laadukkaimmista materiaaleista rakennetut tilat tarjoavat asiakkaillemme ratkaisuja moniin tarpeisiin. Tilat soveltuvat yhtä hyvin varasto- kuin harrastustiloiksi. Käyttömahdollisuudet ovat lukemattomat ja jokainen talliosake on uniikki ja yksilöity kokonaisuus. Erilaiset pohja- ja tilaratkaisut joustavat toiveiden mukaan. Tarvittaessa useampia tiloja voidaan yhdistää toisiinsa ja lisätilaa on mahdollista hankkia erilaisilla parviratkaisuilla. Asiakkaan kanssa yhteistyössä suunniteltu varustus takaa, että tila on käytettävissä helposti, nopeasti ja turvallisesti. Tarvittaessa tila voidaan varustaa myös erikoiskalustolla, jolloin talliosakkeesta pääsee nauttimaan ilman ylimääräistä vaivaa varusteiden hankinnasta. Muun muassa epoksipinnoitettu lattia, peltiseinät, riittävän suuri moottoroitu nosto-ovi, öljynerotuskaivo, vesi- ja WC-valmius sekä koneellinen poistoilmanvaihto ovat vakiovarusteita. Jotta omaisuutesi olisi turvattu, on jokaisen talliosakkeen asfaltoitu piha-alue varustettu kameravalvonnalla sekä tehokkaalla valaistuksella. Ammattimainen isännöinti ja kiinteistöhuolto takaavat huolettomuuden. Tilakohtaiset vesi- ja sähkömittausyksiköt varmistavat, että asiakas maksaa vain omasta toiminnastaan johtuvat kulut. Oman talliosakkeen voit tilata ja suunnitella helposti verkossa tai ottamalla yhteyttä puhelimitse tai sähköpostitse. Talliosake. Tilatarpeiden ratkaisija.